Ne metelöi vähän tuossa alakerralla, on tekemässä uuden oven. Siellä on jonkunlainen uusi sali tulee sen oven takana sitten, katsotaan mitä siitä tulee ja jos se on meille käyttöä tai ei, mutta sen takia niin se voi olla häirittävää vähän sen. Tänä iltana niin me menemme eteenpäin Danielin kirjassa ja jos te muistatte, niin me jäimme aika pitkä aikaa 7. lukuun, siinä tuli ainakin 3 kertaa siitä, ja me puhuttiin siitä, että Herra on kaikki valtias. Tämä oli niin kuin hyvin keskinäinen asia 7. luussa. Ja siihen 7. lukuun niin loppui se paikka 12. luvusta 7. lukuun asti, joka on aramean kielellä, ja nyt me mennään takaisin hebrean kielellisen osaan Danielin kirjasta, ja siellä tulee olemaan uusi näky. Ja se tänä iltana se on, tämä näky se on tarina pässistä ja pukista. Että se on 2 eri eläintä, ja mitä se meille tarkoittaa, ja mitä Jumalan sana haluaa meille sanoa sen kautta me yritämme katsoa. Ja mä sanon yritän siksi, että viimeinen jae 8. luussa sanoo näin. Minä olin hämmästyksissäni näystä, enkä ymmärtänyt sitä. Että Daniel itse sanoo, että hän ei ymmärtänyt, mitä hän näki. Ja me tiedämme, että on hänestä sanottu, ja ne kuninkaat sanoi Danielista, että hänessä on pyhien jumalien henki. Hänellä on niin kuin ymmärrys, joka on suurempi, korkeampi kuin kaikki muut ihmiset. Ja hän ei ymmärtänyt tätä. Niin voi olla, että se on vähän röyhkeästä tietää, että tänä iltana me katsotaan, mitä se meinaa. Mutta on suuri ero Danielin ja meidän välillä. Meillä on Uusi testamentti. Meillä on enemmän Jumalan sanaa kuin Danielilla. Ja Daniel hän oli juuri sanonut tämän näyn, mutta meillä on ollut nyt 2500 vuotta aikaa pohtimaan, mitä tämä merkitsee. Että kyllä sen ajan mittaan niin ihmiset on alkanut niin kuin kaivamaan ja ymmärtämään, mitä se on. Mutta kuitenkin meidän pitää aina olla nöyriä, kun me tulemme Jumalan sanan eteen. Ja meidän pitää pyytää Pyhältä Hengeltä, että hän valaisee oman sanan, että se tulee selväksi ja eläväksi meidän elämään. Joka kerta, kun me luemme Jumalan sanaa ja vieläkin, kun me jaamme Jumalan sanaa, se on hyvin tärkeää. Ainoastaan Pyhä Henki voi valastaa meidän ymmärryksen, että me otetaan sen vastaan niin kuin Jumala itse haluaa, että me otamme sen vastaan. Ja tänä iltana me luemme, ei koko, se on 27 jaetta, mutta ainakin ne puoleen väliin tämä tarina pässistä ja pukista. 8. luku. Kuningas Belsasarin 3. hallitusvuotena minä näin näyn, ja sen näyn lisäksi, joka oli aikaisemmin nähnyt. Katsellessaani näkyni, minä olin Suusanin linnassa Eelamin maakunnassa. Näyssä kuitenkin huomasin olevani Uulajoen rannalla. Kun kohtin katseni, minä näin, että joen rannalla seisoo pässi, jolla oli 2 sarvea. Sarvet olivat korkeat ja toinen oli toista korkeampi. Korkeampi kohosi esiin myöhemmin. Minä näin pässin puskevan länteen, pohjoiseen ja etelään. Yksikään eläin ei kestänyt sen edessä, eikä kukaan voinut pelastaa mitään sen vallasta. Se teki mitä tahtoi. Ja siitä tuli mahtava. Jatkoin tarkailemista ja huomasin, että lännen suunnalta tuli pukki, joka kulki koko maan yli koskematta maan pintaa.
Pukilla oli keskellä otsaa muhkia sarvi. Se tuli sen kaksisarvisen pässin luo, jonka oli nähnyt seisovan joen rannalla, ja ryntäsi sen kimppuun vihansa vimmassa. Minä näin, kuinka se tuli pässin viereen, puski sitä kiukuissaan ja murskasi sen molemmat sarvet. Pässillä ei ollut voimaa kestää pukin edessä, vaan pukki heitti sen maahan ja tallasi sitä. Eikä ollut ketään, joka olisi voinut pelästää pässin pukin vallasta. Pukista tuli hyvin mahtava, mutta kun se oli mahtavimmillaan, särkyi sen suuri sarvi. Tilalla kasvoi 4 muhkia sarvia, 4 taivaan tulta kohti. Yhdestä niistä puhkesi esiin pieni sarvi, ja se kasvoi suuresti etelään, itään, ihanaan maahan päin. Ja se kasvoi taivaan sotajoukkoon asti, pudotti maahan osan sotajoukosta ja tehdistä ja tallasi niitä. Sotajoukon ruhtinaistakin vastaan se ylvästeli. Ja ruhtinalta otettiin pois jokapäiväinen uhri ja hänen pyhäkkönsä paikkaa hävitettiin. Jokapäiväisen uhrin lisäksi myös sotajoukko annettiin rikollisesti sen käsiin. Sarvi heitti totuuden maahan ja se menestyi siinä, mitä se teki. Sitten minä kuulin yhden pyhän enkelin puhuvaan ja toinen pyhä enkeli kysyi siltä, joka oli puhunut, kuinka pitkä aika tarkoittaa tämä näky jokapäiväisestä uhrista ja kauhistavasta rikoksesta, jolloin pyhäkö ja sotajoukko on luovutettu tallattavaksi. Hän sanoi minulle, vielä on 2300 iltaa ja aamua, sitten pyhäkö asetetaan oikeaan asemaan. Aamen. Tarina pukista ja pässistä. Tietenkin nämä pukit ja pässit on esikuvia näistä valloista, mikä oli tähän aikaan. Jos te muistatte, niin Jumala antoi Nebukadnetsarille näky suuresta kultaisesta patsasta. Siinä oli kultainen pää, siellä oli hopeaa, siellä oli vaskia, siellä oli rautaa ja vielä jalat oli raudasta ja savesta. Että sekin oli niin kuin esikuva eri valtakuntien, historiallisen valtakuntien olemassa oleminen. Ensiksi Babylonia, sitten se oli tuo, muistatteko, Babylon jälkeen se oli Media ja Persia, ja sitten tulee Kreikka, ja sen jälkeen tuli Rooma, roomalainen, joka on niin kuin kaksi muotoinen. Ensimmäinen oli vahva ja sitten tuli sen jälkeen vähän heikompi myöhemmin. Että tässä se tulee niin kuin enemmän lisää tietoa näistä eri valtakunnista. Ja ensimmäinen on tämä pässi sitten. Ja siinä oli 2 sarvea. Yksi oli suurempi kuin toinen. Siksi siitä oli 2 niin kuin valtakuntaa, joka oli mennyt yhteen. Media ja Persia. Ensin se oli Media, mutta Persia tuli voimakkaammin. Ja siksi se sarvi oli suurempi. Ja Persia, mikä se on tänään? Juu, se on Irani tietenkin. Se on ihan siellä päin, kun tämä näkyy, niin kuin on laitettu, istuttu geografilaisesti. Ja Danieli sai nähdä tämän näyn noin vuonna 551. Kuninkaan Belsasarin 3. hallitusvuotena minä näin näyn. 3. hallitusvuotena. Siinä on, jotkut sanoo 548, toiset 551, mutta se on siinä paikalla kuitenkin. Ja tämä on tähän aikaan, niin Danieli oli siinä lähes 70 vuotta. Vanha. Että Jumala puhuu iäkkäisellekin, näyttää näkyjä. Ja Jumala on käyttöä kaikille niitä, jotka sanoo, Herra, tässä minä olen ja minä haluan palvella sinua. Ja monen kuninkaiden aikana Danieli palveli Jumalaa. Tässähän on 70 vuotta vanha.
ja hän saa nähdä hirvittävän näyn. Ja tässä passista sanotaan, että hän teki mitä hän tahtoi ja siitä tuli mahtava. Ja Median ja Persian valtakunta oli hyvin mahtava valtakunta. Ja ei kukaan sen vallan aikana voinut tehdä mitään ja valloittaa. Ja se oli hyvin laaja valtakunta. Mutta ei ole valtakuntaa niin vahvaa, että se on iankaikkinen. On ainoastaan yksi iankaikkinen valtakunta, ja se on Jumalan oma valtakunta. Kaikki valtakunnat, kaikki ihmisten keksityt, vallat, keinot häviää yksi päivä. Monet vallat on häipynyt tämän maan päältä. Ja kuka puhuu näistä valloista tänään? Irani ei ole se sama, mikä oli silloin Median ja Persian valtakunta. Babyloniasta ei ole muita kuin joitakuita muurikappaleita. Assyriasta ei puhuta enää ollenkaan. Ja mitä sitten Rooman valtakunnasta on nyt tällä, niin se on, voi mennä katsomaan sinne Roomaan ja Italiaan, mutta ei siinä niin paljon valtaa ole. Vaikka voi olla, että viime aikoina se tulee nousemaan uudelleen, niin kuin olemme nähneet myös 7. luvussa. Mutta se, joka hallitsee kaiken, ja sen meidän pitää aina painaa muistiin, että se, joka hallitsee kaiken, on Jumala. Ja hän näyttää profeetoille ja lapsille, mitä hän haluaa tehdä tulevaisuudessa. Siksi se, mikä Daniel näkee, että Kreikan valtakunta, Aleksanteri Suuri, joka tulee valloittamaan, se tuli tapahtumaan 200 vuotta sen jälkeen, kun Danieli näkyy. Näkyy tämän näyn. Siksi Aleksanteri ja hänen armeijat valloitti 3 sodassa Persian valtakunnan. Ja se oli vuosi 334, 33 ja 31. Ja vaikka niitä oli paljon vähemmin kreikkalaisia, ne valloitti. Jollain tavalla tämä nuori mies, Aleksanteri, hän niin nopeasti valloitti, että Kreikka oli niin iso, että se meni Kreikasta ihan Indusjoen asti. Mutta Jumalan sanoi, että kuin tämä pukki oli niin vahtamillaan, se särkyi sen suuri sarvi. Aleksanteri Suurihan kuoli 33 vuotta vanhaa. Ja sen jälkeen Kreikan valtakunta hajosi 4, ja se oli hänen generaalit, jotka sen jakoi sitten heidän välillään. Ja yksi niistä sai Syyrian, joka myös kuului ihanan maan, siis Israel oli siinä mukana, Egypti ja pari toista paikkaa, mutta tässä tarinassa se joka on tärkein, se on se, joka sai ihanan maan, Israelin ja Syyrian omaisuudeksi, tai vallaksi. Että, siksi, että tästä sarvesta, tästä 4. sarvesta, sieltä Jumalan sana sanoi, että sieltä tuli pikkunen sarvi, nousi pikkunen sarvi, joka alkoi tekemään suuria tekoja. Ja Jumala sanoo sitten Danielille myöhemmin, että hän pitää olla hyvin tarkkaavainen siitä, mitä tapahtuu. Siksi se, mikä hän saa nähdä, ja 19 sanoo näin, sillä tämä tarkoittaa lopun aikaa. Niin usein on profeettojen sanoissa
ne profeetat täyttyy eri ajoissa. Ensiksi se on tämä, että Kreikka valloitti Assyrian, Median ja Persian, mutta tämä myös viittaa loppuaikaan ja tämä viittaa vielä aikoihin, mikä meillä on vielä meidän edessä, mutta se voi olla paljon lähemmin meitä kuin koskaan ennen. Ja tämä pieni sarvi, joka nousi valtaan, kun me aloimme nähdä sitä, se on hyvin samanlainen kuin Antikristus, kun me näemme tuossa ilmestyskirjan 13. luvussa. Mutta ennen kuin me menemme sinne, niin me katsotaan, mitä hän teki. Me näemme jaissa 9, 10 ja 11, taikka 10, se kasvoi taivaan sotajoukon asti ja pudotti maahan osan sotajoukosta tähdistä ja tallasi niitä. Sotajoukon ruhtinastakin vastaan se ylvästeli ja ruhtinalta otettiin pois jokapäiväinen uhri ja hänen pyhäkönsä paikka hävitettiin. Siksi on hyvä kuitenkin tässä näyssä, että se mitä on julistettu ensimmäisessä puolessa, niin enkeli sen sitten selvittää ainakin jollain tavalla toisessa puolessa. Ja Gabriel, hän sanoo siis, jäi 17, ole tarkkaavainen ihmislapsi, sillä näkyy koskee lopun aikaa. Hänen puhansa minä vaivuin syvään uneen, kasvot maata vasten, mutta hän tarttui minun ja nosti minut seisomaan ja sanoi, katso, minä ilmoitan sinulle, mitä on tapahtuvat vihan ajan lopussa, sillä tämä tarkoittaa lopun aikaa. Jumala sanoo, että Daniel pitää olla tarkkaavainen, mutta me täällä pidämme olla vielä enemmän tarkkaavaimen kuin hän. Kun me luemme roomalaiskirjaa ja uutta testamenttia, niin Jumalan sana sanoo, että lopun päivä on lähemmin meitä kuin silloin, kun me tulimme uskoon. Ja me tiedämme, että maailma voi vaan mennä loppuun päin ja yhteen suuntaan. Mutta meillä, Jumalan seurakunnalla, meillä on aina toivo. Ja sen, mikä meidän pitää katsoa ja nähdä, kun me luemme tätä 200 lukua, on, että Jumala hallitsee. Ja vaikka olisi niin kuin turmelusta, vaikka on vaikeita aikoja, niin kuin oli Antiochus Epifanisen aikana, siksi on pikkusarven nimi on Antiochus Epifanes, niin siinä on aina loppu. Ja Jumala kuitenkin pitää kaikki kädessään. Jäi 20. Kaksisarvinen päivä, joka näit, tarkoittaa Median ja Persian kuninkaata. Pukki on Jaavan kuningas, Jaavas on Kreikka. Suuri sarvi, jolla siellä on silmänsä välissä, on ensimmäinen kuningas. Särkynyt sarvi ja sen tilalle nousee 4 sarvi, tarkoittava, että siitä kannasta nousee 4 valtakuntaa, jolla ei ole kuitenkaan ole ensimmäisen kuninkaan voimaa. Kun niiden valta on lopuillaan ja luopiot ovat täyttäneet syntinsä mitaan, nousee ryhkäskasvoinen kuningas, joka on taitava juonittelemaan. Ja tämä Epifanes oli hyvin taitava juonittelemaan. Hän ei tehnyt paljon sotaa, mutta hänellä oli monta eri juonia saada vallan Israelissa. Hänen voimansa on valtava, vaikka se ei ole hänestä itsestään.
Ja ihmeen paljon hän saa aikaan hävitystä ja menestyy siinä, mitä tekee. Hän tuhoaa mahtavia ja pyhien kansaa. Kun Antiochus Epifanes saa vallan, niin hän lopettaa jokapäiväisen uhrin temppelissä. Hän tappoi sian temppelin sisällä. Hän teki kaikki, mitä oli hänen voimassa, että temppelistä ei ollut puhdasta enää. Ja hän kielsi, että uhrit kannetaan Jumalan eteen. Hän meni siihen pyhän temppeliin, missä hänelle ei ollut lupaa mennä. Niin röhkeinen tämä mies oli. Mutta meidän pitää katsoa, mitä tässä lukee. Vaikka sen voima, hänen voima ei ole hänestä itsestään. Mistä tämä voima hänelle tuli? Mitä? Mä en kuule, mitä sä sanoit. Paholaisten voima. Joo. Voi olla, että se oli paholaisten voima. Mutta ei Jumalan sano, että ei ole, Herra itsekin sanoo Pilatukselle, että sinulla ei ole mitään voimaa, jos Jumala ei sen sinulle antanut. Jumala salli, että tämä mies teki hänen turmullistyötä, mutta se voima, mikä hänellä, se ei ollut Jumalan hengen kautta. Mutta Jumala joskus sallii, niin kuin hän on sallinut Nebukadnessarin tulla valloittamaan Israelin ja sortamaan temppelin. Joskus me emme ymmärtä, Jumala, miksi sä teet näin? Miten se voi olla mahdollista, että sinä käytät niin pahan ihmisen? Miksi sä sallit tämmöistä? Ja tämä on ollut Jumalan kansalle aina hankala kysymys. Ja mulla se oli pitkä aikaa hankala kysymys. Ihan siihen asti, että mä polvistuin Jumalan eteen ja sanoin, minä en ymmärrä, mutta sinä olet kaikkivaltias. Sinulla on lupa tehdä, mitä sinä tahansa tahdot, niin kuin tahdot ja milloin kuin tahdot. Sinä olet ihan kaikkinen Herra, minä olen vaan vajavainen ihminen. Minä en voi sanoa, Herra, miksi sä teet näin. Ja sen jälkeen mulla tuli suuri rauha minun sydämeen. Minä en ymmärrä, mutta minä ymmärrän, että Jumala pitää kaikki kädessään. Ja hän vie kaikki loppuun asti. Hän haluaa yhdistää kaikki Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa, että mitä taivassa, maan päällä ja maan alla on. Se on tämän maailman päämäärä, että ne, jotka uskovat, yhdistyvät iankaikkisesti Herran kanssa. Ja monet on tiet, monet on tapahtumat, ja tässäkin on. Miksi tämä tuli näin? Oliko se taas, että Jumala haluisi nuhdella Israelin kanssa uudelleen? Ne tuli takaisin Babyloniasta, ja ne oli unohtanut kaikki uudelleen, mitä Jumala oli tehnyt heidän elämässään. Ja 400 vuoden aikana ei ollut profeetallista näkyä. Malakista Johannekseen asti. Että Jumala salli tämän. Ja tämä mies... Sitä sanotaan, että oveluutensa tähden petos menestyi hänen kädessään. Hän suunnittelee suuria sydämessään ja tuhoaa keskellä rauhaa monet. Ruhtinaiden ruhdit taas vastaan hän nousee, mutta ihmiskäden koskematta
hänet murskataan. Jos te muistatte Danielin toisen kirjan, toisen luun ja jae 45 siinä lukee, että niin kuin sinä näit, kivilohkare irtautui vuoresta käsin koskematta ja murskasi raudan, vasken, saven, hopean ja kullan. Siinä on ne kaikki valtakunnat. Suuri Jumala on ilmoittanut kuninkaalle, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Tämä on union tosi ja se on selitys luotettava. Että Jumala hallitsee. Ja meidän pitää tätä sydämessään. Ei meillä pitää olla mitään pelkoa antikristuksesta. Me emme tarvita pelätä ollenkaan. Me emme tarvita pelätä ollenkaan, mitä tulevaisuudessa on. Ainoa pelko, mitä pitää olla meidän sydämessä, se on Jumalan pelko. Meidän pitää olla meidän sydämessään Jumalan pelko. Ja jos meillä on tämä Jumalan pelko, me emme tarvita pelätä mitään muuta. Hänen kädessään on koko ihmiskunnan ja luomakunnan historia. Ja me olemme nähneet, kun luemme Jumalan sanaa, kuinka monta kertaa Jumala on pysäyttänyt ne väkivaltaiset kuninkaat ja miehet. Jesaja 14. Sinä sanoit sydämessäsi, minä nousen taivaaseen, minä korotan istumeni Jumalan tähtien korkeammalle ja istuin koko tumisvuorelle perimmäisen Pohjolaan. Minä nousen pilvien yläpuolelle, teen itseni korkeimman vertaiseksi, mutta tuonelaan sinun on syösty perimmäisen kuiluun. Ne, jotka sinut näkevät, katsovat sinua pitkään, tarkastelevat sinua. Onko tämä se mies, joka järjestyi maata ja vapistutti valtakuntia, joka teki maanpäärin autiomaaksi ja hävitti sen kaupungit, eikä päästänyt vankia kotiin. Kaikki kansojen kuninkaat lepäävät kunniassa kukin kammiossaan, mutta sinut on viskattu kauas haudasti kuin ihottu vesa. Olet peittänyt surmattujen miekalla lävistyttyjen kivisien kuoppaan suistuneiden alle. Sinä olet kuin tallattu raato. Tämä Jumalan sano Babylonian kuninkaasta, joka on kans esikuva Luciferista, saatanasta itsestä. Ja tämä mies Antiochus Epiphanes, mikä oli hänen loppu? Nyt mä tulen lukemaan jotain, älkää pelästetty. Mä tulen lukemaan toisesta makabialaisen kirjasta. Se on joistain raamustussa, se on kirkon raamustus 92, se on siinä. Nämä apokryfiset kirjat, ne on historiallisia kirjoja, ainakin makabialaiset kirjat. Ne ei ole Jumalan sanaa, ne on kirjoitettu siinä aikana Malakian ja Jeesuksen välissä. Jopa Luther sanoi, että ei se Jumalan sana ole, mutta on hyviä lukea. En ole kyllä lukenut muuta kuin makkabilaiskirja. Ja makkabilaiskirja on kuitenkin, se on sellainen historia, että kertoo, mitä juuri tässä ajassa tapahtui. Ja kun me luemme toinen makkabilaiskirja 9. lukuun, niin siinä sanotaan näin. Antiochus sanoi korskeasti, kun tulen Jerusalemiin, teen siitä juutalaisen hautausmaan. Mutta Herra Israelin Jumala, joka näkee kaikkien, löi hänet vaivaan, joka ei ollut nähtävissä eikä parannuttavissa. Hän oli tuskin saanut lausuttuksi nuo sanat, kun hänen sisuksinsa iski hellittämättömän kipu ja hänen ruuminsa oli kuin tulessa. Ja jäi 9. Tuon jumalattoman ruumista tunki matoja, ja hän mätäni elävältä ankarissa, kivuissa ja tuskissa. Koko armeija joutui kärsimään lyöhkästä, joka hänestä mätenevästä ruumista lähti.
Eikö tämä muista jotain toista ruhtinata? Herodes. Herodes puhui ja ihmiset sanoi, tämä ei ole ihmisten sana, tämä on Jumala, joka puhuu. Ja siihen Jumala löi uudelleen matojen kautta. Meidän Herra on kaikki valtias. Hänellä on kaikki kädessään. Me emme tarvita aina ymmärtää kaikkia. Me emme tarvita aina selvittää kaikkia. Mutta se, mitä me tarvitaan tehdä, se on uskoa, että Jumala pitää kaikki kädessään. Ja hän pitää seurakunnan kädessään. Sanoin alussa, että tämä Antiochus Epiphanes, se tarkoittaa se, joka ilmestyy. Hän haluaisi niin kuin ilmestyä niin kuin olisi Jumala. Niin se on antikristillinen esikuva. Ja kun me näemme jäistä 24 ja 25 ja verrataan sen ilmestyskirjaan, me näemme, että joo, ei tämä puhu vaan ainoastaan sitä aikaan, kun Kreikka tuli valloittamaan Persian, mutta myös loppuaikaan. Ja me uskomme, että me elämme loppuajoissa. Herra voi tulla huomenna hakemaan seurakuntansa. Ja 24 sanoo näin, hänestä tulee hyvin vahva, mutta ei omalla voimallaan. Ilmestyskirja sanoo näin, 13. luku, toinen jake. Peto, jonka näin, oli leopardin näköinen, mutta sillä oli jalat kuin karhulla, ja sen kita oli kuin leijonan kita. Lohikäärme antoi sille voimansa ja valtaistuimensa ja suuren vallan. Että tässä se on ihan todellista, että antikristus tulee saamaan, niin kuin sanoit, paholaisten voima. Ja tämä ei voi tapahtua, jos tämä jollain tavalla on Jumalan suunnitelmassa. Vielä jäi 24. Hän saa aikaan valtavaa hävitystä ja menestyy kaikessa, mitä hän tekee. Ilmestyskirja 13.3-4. Siksi sen päistä näytti olevan kuolettavasti haavoittunut, mutta sen kuolinhaava parantui. Koko maa seurasi ihmeltelen petoja. Ja kaikki palvoivat kumartaen lohikäärmetä, koska se oli antanut sellaisen vallan pedolle. He palvoivat myös petoa sanoen, kuka on pedon vertainen ja kuka voi sotia sitä vastaan. Tässä Epifaanesta oli sanottu, että hän soti koko taivaallisen sotojoukkoon vastaan. Ja vähäsen aikaa näytti siltä, että hän menestyi. Vielä 24. luku. Hän tuhoaa mahtavia ja pyhien kansaa. Ja ilmestyskirja 13.7. Sen sallitin käydä sotaa pyhien vastaan ja voittaa heidät. Ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat, kansakunnat, kielet ja kansanheimot. Enkeli sanoo, että meidän pitää olla tarkailemaan. Meidän pitää olla hereillä. Ja Jumalan sana sanoo, että meidän pitää olla hereillä niin, että me voimme rukoilla. Meidän pitää olla hereillä, siksi yö tulee kohta ja kukaan ei voi työtä tehdä. Kaikki nämä voimat on tulossa. Mutta niin kuin Babylonian ruhtinas, Epifanes, Herodes, Hitler, Stalin ja kaikki muut on kuollut ja hävinnyt. Jumala tekee tekemään vielä tähänkin aikaan omaan tehtävänsä. Jäi 25. Hän saa petoksen kukistamaan ja pitää itsensä ylivoimaisena. Ilmestyskirja 13,
13 ja 14, se tekee suuria tunnustekoja niin, että se saa tulenkin lankemaan taivaasta maan päälle ihmisten nähden. Se eksyttää maan päällä asuvia niillä tunnusteuilla, joita sillä on valta tehdä pedon nähden. Se yllyttää maan päällä asuvia tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekan haava, joka virkosi eloon. Ja Paavali sanoo näin tästä, että hän on laittomuuden ihminen, joka asentuu kaikkia vastaan väärällä merkillä ja ihmeellä eksyttäen. Seurakunta pitää olla hereillä. Ja seurakunta pitää rukoilla, että Jumala antaa meille hengellisen viisauden, että me voimme tietää, mitä on todellisia Jumalan tekoja ja mitkä eivät ole. Se voi olla niin lähellä, niin näyttää olevan jumalallisia tekoja, mutta ne ei olevat. Ja me tarvitaan rukoilla, että Herra antaa meille Pyhän Hengen lahjat. Mikä lahja tähän pitää voi toimia hyvin? Että me voimme erottaa henkiä. Tämä voi olla meille itselle tärkeää, mutta se on hyvin tärkeää seurakunnalle. Monta vuotta sitten niin yksi vanha ranskalainen pastori, hän on Herran luona nyt, ja hän kertoi tämän tarinan, että seurakunnassa, missä hän oli pastori, niin siellä oli aika niin kuin, voimakas perhe, suuri perhe, ja kun on seurakunnassa yksi suuri perhe, niin joskus saa aika paljon valtaa, ja tässä perheessä oli nuori poika, ja ne halusi, että piti kastaa tämän pojan, mutta pastori hän ei oikein halunnut, tunsi, että tämä ei ole oikein, mutta kuitenkin persään jo, kyllä hän on uskossa, hän pitää hänet kastaa, ja hän on hyvä poika, ja vihdoinkin niin hän, pastori sanoi, että no, mennään kastelle. Ja se meni niin pitkälle, että kaveri oli kastehaudassa, ennen kuin riivajan henki alkoi puhumaan. Tietenkin ei kastettu, piti heittää riivajan hengen pois ensiksi. Mutta meidän pitää olla tämä hengellinen äly ja tunne. Ja rukoilla, Herra, auta meitä, että me olemme hereillä. Ja tämä auttaa meitä melkein joka päivä asioissa. Kerran mä haluin, mulla ei ollut työtä, se oli nuorena, niin mä menin tuonne Kronobergshektat. Niin siellä ne oli semmoinen, että jos haluaisi tulla vankilaan töihin, niin mä menin sinne. Mutta mä tunsin niin kuin semmoinen, se oli raskasta jotain, että tunsin sisämällä, en voinut sanoa mitä se oli, mutta se oli niin raskasta ja ei ollut rauhaa sydämessään. Niin seuraavana päivänä mä soitin tälle kaverille ja sanoin, tulin eilen, mutta en halua tätä työtä, että kiitos vaan. Päivä tai pari sen jälkeen niin oli Expressenissä paljon kirjoitettu tästä vankilasta, että siellä oli nasisteja ja ihan kauhea paikka olla. Mä sanon kiitos Herralle. Tämä on meidän henkilökohtaisessa elämässä, on tärkeää. Rukoilla, että Pyhän Hengen lahja toimii meidän seurakunnassa. Me tarvitaan, siksi me olemme vajavaisia, ainoastaan Jumala on täydellinen. Vielä jäi 25. Hän suunnitteli suuria sydämessään ja tuhoaa keskellä rauhaa monet. Ruhtinaiden ruhtinastakin vastaan hän nousee, mutta ihmiskäden koskematta hänet murskataan. Tessalonikkalaiskirja sanoo näin.
Kun ihmiset sanovat, nyt on rauha ja turvallisuus, yllättävä tuhon kohta heidät. Ja vielä ilmestyskirja 19 ja jae 19 eteenpäin sanoo näin. 19:19. Ja minä näin, että peto ja maan kuninkaat olivat sotajoukkojen kokoontuneet sotimaan hevosen selässä istuvan ja hänen sotajoukkoaan vastaan. Se, joka on hevosen selällä istuvan, se on Herra Jeesus Kristus itse. Voitte lukea ne jäit sitä ennen. Mutta peto otettiin kiinni ja sen kanssa väärä profeetta, joka pedon nähden oli tehnyt tunnustekoisansa. Niillä hän oli eksyttänyt pedon merkin ottaneet ja sen kuvaa kumartaneet ihmiset. Ne molemmat heitettiin elävinä tulikiviä palavaan tuliseen järveen. Mutta muut saivat surmansa miekasta, joka lähti hevosen selästä istuvan suusta, ja kaikki linnut tulivat ravitukseksi heidän lihastaan. Mitä tulee Herran suusta? Millä tavalla hän löi? Mikä on pyhän hengen miekka, jos ei ole Jumalan sana? Seurakunta, missä Jumalan sana ei ole keskellä ja elävä, se on heikko seurakunta. Meidän pitää lukea, miettiä Jumalan sanaa. Se on pyhän hengen miekka. Ja Herra itse, hänen sanan kautta hän voitti nämä kaikki pedot, väärät profeetat. Me emme tarvita pelätä. Me ei tarvita olla huolissaan. Meidän pitää vaan sanoa, Herra, auta meitä niin, että me olemme hereillä. Vielä jäi 25. Ruhtinaisten vastaan hän nousee, mutta ihmiskäden koskematta hänet murskataan. Tessalonikirja sanoo vielä ilmestyskirjan lisäksi. Laiton paljastetaan, joka Herra Jeesus tappaa suunsa henkäyksellä ja tuhoaa tulemuksensa ilmestyksellä. Me emme odota antikristusta ollenkaan. Me odotamme Herraa. Me odotamme meidän vapahtajaa. Me odotamme meidän sovittajaa. Meidän tulevaisuus on kirkas. Meidän tulevaisuus on täynnä rauhaa. Mutta niin kuin me kuulimme tässä kaveri, joka todisti siitä, että hän on trakoilla antanut monta sataa. Meidän tehtävä on tietenkin puhua, se voi olla trakojen kautta tai jonkun muun tapojen kautta, puhua Herrasta Jeesuksesta. Siksi maailma menee turmelukseen. Maailma menee hävitykseen. Ja emme voi iloita siitä. Siksi me tiedämme, mitä tulee tapahtumaan. Maailma ei tiedä. Maailma itse etsii rauhaa, mutta kun sanoo rauha, silloin se tulee. Meidän sydämessään pitää olla rukous kaikkien puolista, joka ei tunne Herraa. Että tämä seurakunta täyttyy. Uusilla ihmisillä, uusi sukupolvi, että Jumalan sana voimakkaasti voi mennä eteen. Herralla on kaikki kädessään. Hän tuntee kaikki tämän maailman pässit ja pukit. Hän tuntee kaiket, joka tulee vallalla. Hän tuntee Putinit ja Xi Jinping ja kaikki muut. Me voimme olla huolissaan, mutta meidän pitää rukoilla seurakunnan puolesta ja ihanan maan puolesta. Siksi se on siellä, kun se tulee tapahtumaan. Rukoilla sen puolesta, että Israelin kansa tunnustavat, ennen kuin se on liian myöhään, että Messias on Herra Jeesus Kristus. Tämä on meidän tehtävä. Me saatiin juutalaisten kautta evankeliumi.
Se on meidän tehtävä rukoilla niin, että evankeliumi menee takaisin Jerusalemiin. Ja silloin me uskomme, että loppu on hyvin lähellä. Ollaan hereillä ja rukoillaan, mutta ilman pelkoa, ilman huolia meidän sydämessään. Siksi me tiedämme, mikä lopputulos on. Lopputulos on, että Herra tulee näyttämään koko maailmalle, että hän on. Koko luomakunnan ja maan Herra. Me kumarrataan hänen eteen ilolla tänään, iloisena tänään, mutta monet tulee kumartamaan, vaikka ei tahdoiskaan. Rukoillaan meidän seurakunnan puolesta, Israelin puolesta ja niiden puolesta, jotka eivät vielä tunne Herraa. Niin, että kun me lähestymme tätä aikaa, mistä Daniel puhuu, me saamme nähdä monet, joka menee ihan loppuun asti meidän kanssa. Herra, siunatkoon ja auttakoon meitä kaikkia, rukoillaan. Herra, kiitos, että sinulla on kaikki sinun kädessään. Tämä ruhtinas saastasi sinun pyhän temppelin, mutta sinä sallit, että se puhdastettiin uudestaan. Ja minä kiitän siitä, että sinulla on aina kaikki sinun kädessään, kaikki valta ja kaikki valtakunnat. Kiitos, että me tarvit olla huolessaan eikä pelätä mitään. Siksi me tiedämme, mikä lopputulos on. Me näemme, Herra, uskossa jo, että sinä olet valtaistuimen päällä. Sinä olet voittaja. Sinä olet se, joka tulee rakkaudella ja armolla valloittamaan monet sydämet. Ja me rukoilemme, Herra, että sinun rakkaus, sinun armo pitäisi kohdata monta ihmistä tämän seurakunnan kautta. Anna meille, Herra, pyhän hengen lahjat. Anna meille voimat tietää, mitä sinulta tulee ja mikä ei, Herra. Anna meille lahja eroittaa henkiä. Anna meille lahjoja, joka julistaa sinun kunniaa, Herra. Kiitos, että sinä otat meidät vastaan tätä iltana. Sinä tunnet meidän sydämet. Ja kiitos, että me saamme täyttyä uudelleen sinun pyhällä hengellä. Kiitos, Herra, että sinä näet kaikki, mitä ihanassa maassa tapahtuu. Ja sinä näet, kuinka monta kertaa eri vallat on halunnut valloittaa, murskata, hävittää ihanan maan. Sinä näet, että uudelleen Persia uhkaa Israelia. Mutta me tiedämme, Herra, että sinä valvot. Sinä valvot ja sinun suunnitelma tulee aina onnistumaan. Kiitos, Herra, että sinä näet Israelin kansaa tänään. Amen.